Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Iinatti Bike Park ja Trail Park Boys pisti tuossa viikko sitten tai viime viikonloppuna täällä hihat heilumaan. Perjantai-iltapäivästä sunnuntai-iltapäivää ja uusi rata oli valmis. Eli tämä nyt kulkee varmaan vielä työnimellä Klappi versio 2. Eli tuossa vieressä menee se vanha Klappi, joka on niinku se helpoin rata täällä. Ja tää nyt sitten mukailee vähän sen mutkia, mutta on paljon isompi ja semmonen muutenkin vähän erilainen rata. Tässä on paljon niinku erilaisia muotoja. Sitten on paljon erilaisia vaihtoehtoja, miten tätä voi ajaa. Kaiken voi ajaa renkaat maassa, mutta sitten pystyy myös hyppäämään ja tekemään kaikenlaisia temppuja. Eli tästä se lähtee tuolta lähtölavan päältä. Sitten on ensin tässä tämmönen tupla. Sitten tulee corneria. Sitten on pöytää. Sitten on vähän lisää tuplaa. Sitten siellä tulee semmosia vähän kääntyviä hyppyjä, joissa on niinku, tai se on niinku toisessa reunassa on isompi hyppyri, josta vähän kääntyy ehkä se hyppy. Ja sitten toisesta reunasta voi ajaa ihan hypätä vähemmän tai ajaa ihan renkaat maassa. Mut sitten siellä on tosiaan kaikenlaista erilaista hyppyriä, mitä liekamelin selkää onkaan. Erilaisia pumppauspaikkoja, joita voi myös tuplailla. Ja sen semmoista. Täällä oli tosiaan yksi iso kaivuri, sitten oli traktori kuskaamassa maata ja sitten oli viikonlopun ajan varmaan se 10-15 lapiomiestä talakoo-hommissa apuna. Itse en kylläkään kerennyt paikalle, että tulin valmiiseen pöytään. Ajetaanpa ja kuvataan vähän, miltä tämä uusi rata näyttää. Ja sitten jos uskaltaa ja aikaa riittää ja sen semmoista, niin linkoa voisi vähän kanssa katsoa, että jos sitä ajaa, sitä en ottanut esitellä sen kummemmin. Se on se, niin kuin se isoin rata täällä. En kylläkään kaikkea sitä uskalla ajaa, mutta jotakin. No niin, ajetaanpa ensin tällainen rauhallisesti tämä läpi ja katellaan nämä eri paikat. Eli tässä on ihan tämmönen, tuo voi tuplata tai pumpata. Sitten on vähän tämmönen corneri. Sitten tulee pöytä. Sitten tulee taas tämmöset tuplaus- tai pumppauspatit. Tässä näkyy nyt näitä toisessa reunassa on isompaa ja toisessa reunassa pienempää hyppyriä. Sitten on tiukkaa S-mutkaa. Ja sitten tulee taas corneri. Eikö tämä oli hetkinen? Joo, tämä oli tuo corneri. Isoa vermiä. Ja tuplauspaikkoja. Ja sitten tämmönen loppuhyppy. Semmonen. Erittäin mukava rata. Jos ajaa nyt sitä vähän sitten vauhikkaa. Jes, vitsi tuo on kyllä hauska. Aivan mielet. Vielä kyllä jää
treenattavaa seuraaviin kertoihin noista muista muutamista hypyistä, mutta onhan tuo hauska. Kannattaa tulla käymään. Ei uskalla, tähän pitää blogia. Tätäkään mä en uskalla kunnolla hypätä. Sitten tulee korkkiruuvi osuus. Erittäin hauska. Ja sitten on loppuvastus. Yes. No niin, tämmöstä meininkiä Iinatti Bike Parkissa. On kyllä aivan loistavat radat nämä Klappi versio 2 ja tämä Linko. Se Lingossa tämä loppuhyppy, niin kyllä sitä on pitänyt kovasti miettiä, että uskaltaako sitä hypätä. Ja vielä sieltä jää se yksi corneri, se jotenkin se tippuu vähän alaspäin ja siihen tullaan niin lujaa, niin se hirvittää. Ja sitten taas se yksi silta, niin siinä on kanssa, että se on niin iso hyppy, että siinä pitäisi tulla niin lujaa, että ei vaan uskalla. Ja sitten kun se on kuitenkin, että se ei ole tämmönen step up, niin kuin tämä, tähän tullaan kanssa ihan hirviä vauhtia. Tuolla montun pohjalla on aivan kauhuissa, että pakko painaa jarrua ja ei muuta kuin sormet pois jarruilta. Ja sitten taas se uusi klappi, niin todella hauskaa ajettavaa. Erilaisia muotoja, erilaisia juttuja. Saa taas treenailla ja vielä siinä jää itsellä vajaaksi ne jotkut vähän isommat nokat. Että kyllä siinä on vielä varaa kehittyä paljonkin. Mutta suosittelen kyllä käymään Iinatissa, kannattaa tulla käymään ja Trail Park Boysiin, vaikka Instan kautta ottaa yhteyttä ja liittyä jäseneksi, jos ei vielä ole, niin tukee reittien rakentamista. Kiitoksia kun olet katsonut video ja nyt ei muuta kuin seuraavan kertaan. Moro!